kantava koordinaattorien ensimmäinen video-ohje, joka käsittelee kyselyiden rakentamista tai oikeastaan kopioimista. Prosessi lähtee liikkeelle siitä, että olet saanut sähköpostiisi kutsun, tässä tapauksessa oppilaitos X, joka simuloi sitten sitä omaa oppilaitosta. Linkistä päästään suoraan sisään. Sieltä löytyy kaksi kyselyä. Ja demonstroimme sitä, millä tavalla kyselyitä täällä monistetaan, kopioidaan. Johdon kysely on jo valmis vastattavaksi. Yksikkökysely on kyselypohja, josta yksikkökohtaiset kyselylomakkeet rakennetaan, ja se tapahtuu seuraavasti. Edellytyksenä on, että olet managerina tässä paneelissa, jonka merkkinä näkyy hallinnointivälilehti ylävalikossa. Mutta kopioidaan yksikkökohtainen kysely. Se käynnistyy siitä, että meillä on kyselyn rinnalla 4 ikonia, joista ensimmäinen piilottaa tai tuo näkyviin kyselyn. Toinen on se, mitä me nyt tarvitaan, ehkä kyselyn kopiointi. Kolmas on kyselyn muokkaus ja 4. kyselyn poisto. Mutta tehdään tämä kopiointi, jota tarvitaan nyt jokaisessa oppilaitoksessa jatkossa. Klikataan sitä. Kopioinnin voi tehdä sekä datan kanssa että ilman. Täällä nyt ei dataa tällä hetkellä olekaan, että mennään tämän ilman dataa vaihtoehdon mukaan ja sitten annetaan yksikön nimi. Pysytään tässä samassa paneelissa. Tässä voi huomata, että tämä paneeli voi kopioida myöskin mihin tahansa muuhun paneeliin, jossa on itse manageri. Tässä tapauksessa siis paneelin sisäisesti. Kestää hetken ja vastaavalla tavalla voidaan sitten jatkaa näitä kopiointeja.